Tervetuloa Padel One Areenalle. Nyt ollaan sisällä Padel One Areenalla. Areena on täysin uusi eikä täällä ole kukaan ikinä pelannut, joten puitteet on aivan loistavassa kunnossa niin pelaajille kuin katsojille. Areenalta löytyy 5 kenttää sekä 9 ravintolaa ja mainitsemisen arvoinen Pirkanmaan suurin terassi. Kyllä, Pirkanmaan suurin terassi. Eikö ollut aika iso terassi? Nyt lähdetään tutkimaan areenaa vähän tarkemmin, joten let's go! Katsomopaikkoja täältä areenalta löytyy vajaa 3000. Tämän parempaa paikkaa padelin seuraamiseen ei ole. Mutta mikäli nämä ei vielä teikäläistä miellytä, niin löytyy täältä toki myös VIP-katsomo. Se on tuolla, mennään katsomaan. Täältä VIPistä kelpaa katsella padelia ja nauttia aivan loistavista tarjoiluista. Ja VIP-vieraille löytyy tietysti oma sisäänkäynti, omat vessat, oma lounge-tila sekä oma terassi. Kyllä kelpaa! Toki areenalta löytyy kaikille katsojille hyviä ravintolapalveluja ja myyntipisteitä ympäri areenaa. Mutta katsomopaikoilla ja ravintolapalveluilla ei tee mitään ilman pelaajia, joten nyt lähdetään tutustumaan pelaajien tiloihin. Let's go! Täältä areenan yläkerrasta löytyy pelaajien tilat, jossa pelaajat voi lämmitellä ennen ottelua, syödä loungeissa ja ottaa vaikka hierojan palveluja tuolla perällä. Käypä katsomassa! Juuri ennen ottelua pelaajat on tietysti täällä kaikista pyhimmässä paikassa eli pukuhuoneessa. Käydään vilkkuun. Kun kaikki on valmiina, on pelaajien aika siirtyä isoihin valoihin. Areenalta löytyy 5 kenttää, mutta me mennään tietysti pääkentälle. Come on! Nyt ollaan siis pääkentällä ja kuten huomaat, kenttä on tyylikkään musta ja katsojat pääsee todella lähelle pelaajia. Tällä kentällä maailman parhaat padel-pelaajat ratkaisevat Finland Padel Openin voittajan. Tule sinäkin mukaan!